Morjesta, morjesta. Nyt täytyy sanoa, että pikkasen jännittää tässä täällä meikäläisen tukevalla katolla käppäily. Varsinkin tuo viimeinen siivu on niin tukevasti kyllä tehty, että ei mitään rajaa. Tämähän oli tehty silloin aikanaan niin polttopuupinon päälle, niin täällähän oli silloin ihan hyvä, no hyvä ja hyvä kulkee, mutta kuitenkin tonne ei itse asiassa enää hirviä mennä, niin kun pellit lähti pois. 5 lautaa ja tossakin on jännen väli. Mitähän tuo olisi? Yli 2 metriä, melkein 3 metriä. Lavoja on tuo, no se on about 3 metriä. Tossa noin, niin pitääpäs nyt vähän funtsia, että tosiaan viime videolla pyysin kommentteja siitä, että mitenkäs tää nyt puretaan, niin kyllä mun nyt tekisi mieli kuitenkin tätä purkaa ihan nätisti täältä ylhäältä päin. Eli ruuvit auki ja tai sitten olisi se vaihtoehto sekin, että nurkasta kiinni ja romauttaisi koko homma. Mutta tää ei monella ruuvilla ole kasassa. Mutta katsotaanpas mitä tässä nyt rupeaa tapahtumaan. Pellit pitää ottaa nyt pois kyllä tieltä. Jos tää nyt sattuu vaikka romahtamaan, niin ei sivalla päätä poikki tuo pellireuna. Kyllä mä tuolla ylällä ollessa nyt tein päätöksen, että en mä siellä kikkaile. On kuitenkin iso riski, että sieltä tulee alas jossain vaiheessa. Otetaan näistä, no vinoreivat otin pois. Sitten otetaan näiden lavojen yhdistävät nämä laudanpätkät tai mitä tommosia paksuja kolmiorimoja ovatkaan. Ne puran pois. Sitten se periaatteessa alkaa olla kyllä ihan korttitalo. Täytyy aloittaa tolta puolta, kun se on kallellaan sinne päin. Katsotaan mitä tässä tapahtuu. Pitäisikö tää traktoriyhdistelmäkin ajaa vähän kauemmas? No enpä tiedä. Kyllä on vesi herkässä. Pakollisia taukoja tuli tässä nyt parikin kappaletta. Mutta tuosta viimeisestä pätkästä on kaikki näkyvissä olevat ruuvit poissa, niin kokeillaan, että miten se kaatuuko se ihan käsivoimin siitä. Täältähän löytyy vielä ruuveja.
tiedätkö, kun just meinasin soittaa sulle. Joo, niin. Ihan niinku ois sieltä kuulunut, mutta en mä tiedä. Joo. Onko se minäkin siihen liittyen meinasin niin onko sulla torstai minkälainen päivä? Jos siirretäänkin päivällä eteenpäin. Ja no sehän on niin. Joo, ei sinne mitään. Kato, sen takia mä siirtää yhdellä päivällä, niin me jätä yhden yön koko reissusta niin pois. Onko se mitenkään tuolla taakka sanoa siellä on? Joo. Joo. Siitähän se vaan kaatui. Kaatui ja romahti. Ihan nätisti. Mä otan tästä nyt parhaimmat lavat vielä talteen, mutta nuo mitä on tuolla kevyesti tuolla pohjalla, niin taianpa tuikata tuleen saman tien. Nää laudat otan varmaan jemmaa. Sain sanoa sitä polttopuita, mutta ei, nyt ei kyllä. Nyt pitää saada edistymään tää prokki. Ei auta ruveta tekemään lavoista polttopuita. Matalaksi muuttuu. Laudat uusiokäyttöön. Orimaat nyt olisi voinut pistää uusiokäyttöön, mutta mulla on tuolla niitä iso kasa. Tää siirtää tuo lavakasa tosta kauemmas nimittäin. No se on varmaan vesihöyryä mikä siitä tällä hetkellä lähtee, mutta vai jos se... No kyllä se kohta saattaa sitä vaikka roihahtaa. Hyvin lämmittää. Hyvät lavat tosiaan talteen ja vähäkään jos on huonoa lavaa, niin ei muuta kuin polttoon vaan. Mulla on isot kasat niitä tossa vieressä. Ei toina säilytellä nyt. Niitä saa kyllä lisää.
tän videon nimeksi. Voisi ehkä laittaa tukkivannesaha katoksen rakentamisen ensimmäinen osa. Ja jakson nimi voisi olla entisen katoksen purku tästä tieltä pois. Olisiko semmottinen ehkä hyvä, en tiedä. Mutta ehkä se voisi olla sen nimi. Tossa leimahtaa tuo kuormalavan nurkka ehkä kohta tulee. Ja nyt kun tuo tuuli vähän painaa tonne päin, niin ei kyllä viiti nyt tuotakaan ajella tuohon viereen. Tosin kohta tuo laantuu taas tosta kun palaa nuo puut. Kelikin muuttuu oikein mainioksi. Tässä nyt illan suussa. Tuohon se tosiaan olisi tulossa se uusi sahauskatos. Tuolta jostain lähtee ja tonne jonnekin loppuu. Se olisi 10 metriä pitkä varmaankin ja 34 nyt alkuun. Ensi vuonna pitäisi muuttua Mikkelissä rakennusmääräykset. Sitten saisi tehdä 54 tänne pöndelle ilman toimenpidelupaa ynnä muuta. Ilman ilmoitusta. Jos se vaan sopii pihapiiriin, niin ja kaikki muut määräykset täyttyy. Niin mä teen varmaankin nyt sen perustukset itse asiassa varmaan jo sen 54 mukaan. Voi olla, että ei ehdi tässä nyt oikein muuta saamaan aikaiseksi kuin sen rakennustarkastaja saamaan aikaiseksi nyt kuin perustukset tänä vuonna. Rakennustarkastajakin sanoi ja antoi vinkiksi semmoisen jutun, että teen nyt se 34 ja sitten laajennat sen 24 lisää sitten ensi vuonna. Jos joku miettii jotain vastaavaa, niin kannattaa varmaan kysyä ihan omat ohjeet sitten oman kunnan rakennusvalvonnasta. Ne kyllä jeesaa siellä. Ne on vissiin sitä varten siellä töissä. Mut minä polttelen nää tästä. En varmaan kaikkia polta, mutta esimerkiksi tossa on ihan ok lavoja. Ne otan jemmaan tosta noin. Ja polttelen nämä ja jatketaan sitten osa numero 2. Mitä siinä sitten onkaan? Onko siinä jo kaivinkonetta vai suunnitellaanko vielä? Pysykähän kanavassa. Tässä kun on purkanut näitä kamppeita tästä pois, niin mullahan tää ikivanha Makita Marko Aaltosen mukaan sinisen sauhun vehkeitä. No tästä nyt tuli vähän sauhua. Tämähän on 14,4 voltin kampe ja mä oon modannut tän sillä, että 18 voltin akku käy. Kun se on aika tehoton se 14,4 voltin. Ja nyt kun on tässä on ollut isoja ruuveja aikamoisella vauhdilla urakoinut ruuveja irti, niin tämähän on toiminut tosi hyvin. Nyt äsken täältä tosiaan päästi vähän sinistä sauhua irti ja tästä herkestää hidas suolavasta, eli nappi meni varmaankin tsököksi. Itse asiassa sama vika on tuossa mun uudemmassa Makitassa. Tää rupesi reistaamaan tuossa terassin teossa. Tää tälleen nyt tää toimii yllättävän tolleen niinku pätki. Ja tämähän on DFF 484. Ja meillä on ollut töissä ja työkaverilla niin tää sama, niin tästä menee tää kytkin rikki. Ja siitä tulee jossain vaiheessa video, kun korjataan tää. Et jos jollain on
samanlainen ja vähän samanlaista kytkin ongelmaa, niin Etrasta tilasin, olikohan 18 € osa. Mut siitä tulee video myöhemmin sitten. Mut saa nähdä, että pitääkö mun tilata tähän vanhaankin Makitaan sama osa.